No niin, pidetään pieni demo tästä loogisista operaattoreista ja miten niitä käytetään näiden ohjausrakenteiden yhteydessä, koska huomattiin, että siellä tehtävissä näihin ohjausrakenteisiin on ainakin suurta hyötyä, että näistä tietää, ellei jopa on melkein välttämättömyyskin. Niin nämä asiat on siellä teoriassa meillä tulossa nelososassa, mutta kolmososan tehtävät jo tarvii näitä, niin okei. Pidetään pieni demo, niin pääsette vähän ehkä toivottavasti paremmin kärrylle, että mistä tässä on puhe ja miten näitä voidaan käyttää sitten niiden ongelmien ratkaisussa. Ja meillä on nyt käytännössä kolme tämmöistä pääasiallista loogista operaattoria, jotka on käytössä. Ja nämä nytten toimii sille, että ne on operaatioita erilaisille arvoille, jotka voi olla joko no, nolla tai ykkönen, nolla tai ei nolla, tosi epätosi, miten sen haluaa ajatellakaan. Mutta kuitenkin nämä pystyy niin kuin olemaan itse sellaisia operaatioita, jotka evaluoituu todeksi tai epätodeksi, ja niiden operandeina on sitten kans vastaavanlaisia joko ehtoja tai arvoja. Mutta tällä tavalla me pystytään yhdistämään useita eri ehtoja silleen, että me voidaan saavuttaa lopputulokseksi yksi totta, ei totta arvo. Ja ne, mitkä ne on, niin meillä on looginen ja, looginen tai ja looginen ei, and or ja not. Ja ohjelmointikielissä yleensä käytetään andinä kahta et-merkkiä, orina kahta pystyviivaa ja nottina, eli tuommoisena käänteisoperaationa, niin huutomerkki. Ja tämä on teille jo tämä viimeinen vähän niin kuin tuttu siitä, jos käytetään vertailussa eri suuruutta, että onko muuttuja-arvo eri suuri kuin joku, niin se on huutomerkki, on-merkki, niin se tarkoittaa sitä, että yhtä suuruuden käänteisyys, siitä se tulee se huutomerkki, on-merkki eri suuruudelle. Ja nämä toimii niin kuin totuustauluperiaatteena. Mä oletan, toivon, että nämä on perus matikasta tuttuja nämä totuustaulukäsitteet, mutta tässä nyt ne on lyhykäisyydessään muistin virkistykseksi. Eli jos meillä on kaksi ehtoa ja niillä on eri arvoja, totta tai epätotta, true tai false, niin tässä on sitten aina se, että mikä on sen loogisen operaation lopputulos näillä niin kuin eri operandiehtojen arvoilla. Eli looginen ja saa arvon totta, vaan silloin jos ne molemmat, ehto ykkönen ja ehto kakkonen on totta, jos toinen tai molemmat on epätosia, niin se ehto tai ja-operaation tulos on aina epätosi. Tai operaatio on vähän silleen sallivampi, että sille riittää totta lopputulokseksi. Se, että jompikumpi on vähintään true näistä ehto ykkösestä tai ehto kakkosesta. Ja se saa arvo epätosi vaan silloin, kun meillä on false molemmissa noissa. Ja notti, se vaan tekee käänteisen siitä arvosta, että jos joku arvo on tai joku ehto on arvoltaan true, niin heitetään huutomerkki eteen, niin se muuttuu falseiksi ja päinvastoin. Kannattaa ottaa huomioon, että puhutun luonnollisen kielen niin kun käsitteistössä monesti nämä ja tai operaatioiden merkitykset kääntyy just päinvastaisesti, että jos luku on suurempi kuin x tai pienempi kuin y, sanottaisi normaalisti puhekielessä, niin se ei käykään sitten niin kuin välttämättä ihan sama kuin, että se on suurempi kuin x ja pienempi kuin y.
mikä kuulostaisi yhtä luontevalta. Mutta loogisissa operaatioissa sillä on huomattava ero, niin kuin huomaat, että jos käytetään eri operaatiota, niin siellä on puolet tuloksista erilaisia. Eli jos meillä on tämmöinen suurempi kuin, tai pienempi kuin vertailu, niin se, että jompikumpi ehdoista täyttyy, niin riittää. Ja sitten taas, jos meillä on ja-operaatio tässä, niin meillä pitää olla nämä molemmat niin kuin arvot tai molemmat ehdot yhtä aikaa tosia. Eli sen luvun pitää olla tuolla välillä x-y. Tämä vaan niin kuin huomiona, koska tämä voi monesti sitten sekoittaa, jos katsotaan vähän niin kuin ajattelematta tai luetaan nopeasti joku tehtäväanto ja siellä nähdään tai pistetään or. Mutta jos se tilanne onkin se, että halutaan oikeasti siltä väliltä, niin pitää olla tarkkana, että mitä operaatiota milloinkin käyttää. Lähetäänpä koodin pariin sitten ja tehdään pieni esimerkki, miten tämä näkyy sitten koodissa. Ja otetaan tähän nyt ihan huvin ja urheilun vuoksi uusi tietotyyppi mukaan. Niin sanottu totuusarvotyypit booleanit. Includataan tuommoinen standardikirjasto kuin stdbool.h. Ja tehdään sen tyyppisiä muuttujia kaksi kappaletta. Se on bool-niminen tyyppi. Piseessä. Ja annetaan niille nyt ihan vaikka nimeksi A ja B. Mä en anna vielä tuohon noita arvoja, mutta annetaan ne heti tässä seuraavaksi, että A on true, B on true. Eli nämä voi saada arvoja joko true tai false. Ja tehdään sitten pientä tulostusta. Uusi rivi. Ja annetaan sinne vaikka A ja sitten keno-T, eli yksi sarkain tulostus tuohon väliin. Sitten B. Annetaan sillekin taas oma tilansa. Ja sitten A ja B. Käytännössä tulostetaan otsikkorivi. Mä nopeutan tätä vähän ja otan tulostuksia tuolta muistiinpanoistani kanssa. Mutta sitten me voidaan tulostaa myös noiden bool-tyyppisten muuttujien sisältö kokonaislukuna. Jos on true, 1, false, 0. Se ei ole ihan se ideaalitapaus, mutta perus se ei parempaan nyt taivu. Mutta tehdään siihen tämmöinen tulostus kuin prosentti D ja sitten se sama tabulaattori siihen toinen prosentti D ja sitten vielä kolmas. Eli annetaan rivillä tiedot A:lle, B:lle ja tuolle ja-operaatiolla yhdistetylle A ja B:lle. Ja sittenhän me tulostellaan vaan ne tänne perään. Ja nyt me käytetään sitä loogista operaatiota, eli tehdään sinne tulostukseen suoraan tuo niin kuin operaatio ja sen tulos tulostuu sitten tuohon viimeiseen sarakkeeseen. Ja tehdään ihan vaan testi nyt, että mitä täältä tulee, menee läpi ja näin. Ja siitä tulostuu tuommoinen, eli A-sarake, B-sarake, A ja B-sarake. 1, 1, 1.
Ja jos verrataan tätä nyt siihen, että mikä täällä on, niin se on tämä rivi tässä ensimmäisessä. True, true, true. Ykkönen, ykkönen, ykkönen. Se on vaan kiinni nyt tuosta esitystavasta. Ja tätä periaatetta jatkamalla me voidaan tehdä koko taulu, totustaulu. Ja annetaan nyt A:lle ja B:lle vaan välillä uudet arvot. Muutetaan B falsiksi. Ja tulostetaan tuo sama arvo. Sen jälkeen toisinpäin pistetään A epätodeksi ja B todeksi. Yritetään pitää koodi siististi sisennetty. Ja sitten viimeiseksi molemmat muuttujista epätodeksi. No. Tämä nyt ei vielä ole sitä, että miten näitä käytetään noissa ohjausrakenteissa, mutta don't worry, we'll get to that. Ajattelin vaan, että tehdään tähän ensiksi nämä tulostukseen nuo kaikki totuustaulut, niin nähdään vähän, miten se heijastuu näihin koodin muuttujiin ja operaatioihin siellä koodissa. Sitten otetaan vähän väliä tuohon ja tehdään sama homma, mutta nyt sille loogiselle tai-operaatiolle. Nollataan nuo A ja B taas arvoihin tosi ja tosi. Ja sitten tehdään tulostus. Noin. Ja muuten ihan sama, mutta käytetään nyt vaan tuota operaatiota loginen tai, eli ORia tuossa operaationa. Ja tulostetaan nyt tilanne, jossa meillä molemmat on true. Ja katsotaan, tätä menee läpi. Jes, sinne tulee tuolla seuraavaa taulukkoa, totustaulua, vähän alkua. Ja ei muuta kuin niin sanotusti rinse and repeat tässä. Tai taas tuosta A, true, B, falsiksi. Ja sitten tuo sama tulostus. Ja toisinpäin. Tässä pitää olla vähän tarkkana, kun tekee copypasta koodasta. Tässä hyvin helposti kopioi semmoistakin koodia, jossa on bugeja. No niin, miltä se nyt näyttää? Eli siellä nyt on tuo tai-operaation totuustaulu. Ykkönen, ykkönen, eli true ja true. Se on true, true, false. Siellä on jompikumpi ainakin true, false, true, true, false, false, niin false. Ja sitten vielä se viimeinen. Ja se oli se notti. Ja katsotaan tuosta. Noin. Ja sitten tulostetaan täällä nyt sen. Mehän ei tarvita tässä kuin toinen näistä ehdoista vaan. Niin tulostetaan sen käänteinen arvo vaan. Eli A ja not A.
Ja koska tässä on vain yksi näitä muuttujia käytössä, niin meillä totuustaulukin vähän siis pienempi. Ei tarvita kuin kaksi riviä siihen. Noin. Hyvin minua unohin tuolta välistä nuo välirivit. Noin, vähän siistimän näköinen tulostus. No, tuossa nyt on käytetty noissa tulostuslauseissa noita loogisia operaatioita, mutta mitenkäs sitten me pystytään hyödyntämään tätä ohjausrakenteessa? Otetaan tänne nyt ihan perus if else. Meillä on if, jonka jälkeen tulee joku lohko, ja sen jälkeen tulee else-osa. Ifissä on vaikka komento printf a ja b on molemmat true. Ja elsessä on jompikumpi a tai b on false. Huomatkaa nytten, että tässä on a tai b ja a ja b luonnollisessa kielessä, eli mennään siihen äskeiseen ongelmaan, että mitä operaatiota meidän pitäisi tässä nytten käyttää. Ja se, mitä me käytetään tässä, niin perustuu näihin totuustauluihin. Eli jos me halutaan tulostumaan, että a ja b on molemmat true, niin silloin sen pitää olla joko ja tai. Mutta koska meillä on false, tai else osassa, että jompikumpi a tai b on false, niin se rajaa sitten tuon orin tässä tilanteessa pois. Eli meidän pitää käyttää sitä loogista andia. A ja sitten et b. Eli nytten jos a on true ja b on true, niin niitten ja operaatio on myös true. Mutta jos me pistettäisiin tähän niin kuin joku muu merkki, niin vaikkapa se tai, niin vaikka b olisi false, niin me suoritettaisiin silti tuo ensimmäinen if-osa. Ja se ei ole nyt se, mitä me haluttiin. Niin meidän pitää käyttää tuota ja-operaatiota. Mutta tämä on se formaatti. Eli meillä on kaksi eri ehtoa, jotka on yhdistetty loogisella operaattorilla. Ja ne tulee kaikki tänne ifin kaarisulkeiden sisään. Jompikumpi a tai b on false. No, nähdään, että tuossa a on jäänyt ainakin falseiksi viimeisin. Ja tässä taitaa bkin olla siellä vielä false. No, mehän voidaan tätä muuttaa ja antaa alle true, b on true, ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. A ja b on molemmat true. Tässä tuohon vielä tuo noin. Sitten niin kuin klassinen, tehkää niin kuin minä sanon, älkää niin kuin minä teen. Muistetaan ne kenoannet sinne tulostusten alkuun. Noin. A ja B on molemmat true tulleet. Eli me mentiin tässä ifissä tähän if-osaan, eikä tänne else-osaan. Otetaanpas nuo tuosta pois ja tehdään nyt vaikka, että vaihdetaan b-arvon false
Ja katsotaan, niin nyt sinne pitäisi taas mennä tänne Elsevier-osaan. Jompikumpi A tai B on false. Kyllä. Nyt jos me vaihdetaan tätä operaattoria, otetaankin loginen tai, niin nyt vaikka nämä säilyy arvoissa true tai false, true, tai true ja false, niin tämän pitäisi mennä tuohon if-haaraan, koska nyt me vaihdettiin sitä operaattoria siinä sellaiseen, jolle riitti vaan toinen näistä todeksi, että mennään tähän if-haaraan. Eli kokonaisuutena mä aina arvioin tuota, mitä on ifi sulkeiden sisässä. Ja siinä sisällä voi olla ketjutettuna näitä eri ehtoja näillä loogisilla operaattorilla vaikka kuinka paljon. Kunhan se lopputulos evaluoittuu aina yhdeksi tosi epätosi tyyppiseksi arvoksi. Sinällään tuohan teksti nyt ei tuossa pidä enää paikkansa, mutta sillä ei ollut nyt niinkään väliä, koska tämä vaan oli esimerkki. Jos me otettaisiin tähän sitten se kolmas operaattori, eli notti, eli if not a, alla on true, niin nytten true muuttuu tuolla operaattorilla falsiksi, niin ifin ehto arvioituu kokonaisuutena falsiksi, mentäisi tänne Elsevieraan. Tässä voisi nyt sanoa, että a oli alun perin true. Ja a oli alun perin false, koska tuo kääntää nyt sen tilanteen. Noin. Ja niin kuin me nähdään, a on truella, mennään nyt Elsevieraan, koska tuohon pistettiin tuo käänteisyysmerkki tuohon ifine. Näin. Tämä hyvä näin niin kuin näiden bool-tyyppien käytössä, mutta teidän tehtävissä käytetään nyt enemmän kokonaislukuja, merkkejä, reaalilukuja. Miten tämä sinne sitten niin kuin heijastuu? No. Yleensä ei kannata siis tehdä if a on true, koska siinä muuten a on jo valmiina arvo true. Ei tarvitse verrata, onko true yhtä suuri kuin true. Tämä totta, Antti. Eli meillä ei kannata tehdä siis niin kuin tätä vertailua, koska kun a on true, niin tuo on true, ja vertailumerkki antaa arvoksi true, niin tämä on sama kuin tämä. Toki me voidaan sitten tehdä sinne kaikkea muuta. Mutta joo, tämmöinen siis oli, jos me käytetään tuota bool-tyyppiä. Mutta käytetäänpä semmoista jotakin, mikä on teille ehkä vähän tähän mennessä tutumpaa. Ja tehdään tämä toistorakenteen ehto, koska sielläkinhän on se toistoehto, ihan samanlainen ehto, joka arvioituu true-falseiksi, niin kuin ifin ehtokin. Ja tehdään tähän nyt vaikkapa meidän perinteinen vanha tuttu int-luku. Aloitetaan vaikka -10 tällä kertaa. Tehdään while-silmukka. Tänne tulee joku ehto. Ja se mitä me halutaan toistettavan on printf ja siellä luku on prosentti d, ja tulostetaan sen lukumuuttuja sisältö. Ei sen kummasempaa. Mutta nyt mikäs tässä olisi tämä toistoehto, niin toistetaan sitä niin kauan, kun luku on suurempi tai yhtä kuin -10, ja niin kauan, kun samanaikaisesti luku on pienempi tai yhtä suuri kuin +10. Eli nyt meillä on kaksi ehtoa, joissa muuttujaa verrataan johonkin numeroon. Tässä tilanteessa sama muuttuja.
ja ne on yhdistetty tuolla ja-ehdolla tai ja-operaattorilla. Ja sitten muistetaan vaan tuolla silmukassa päivittää silmukkalaskuriin muuttuja, eli tässä tapauksessa tuota lukua. Ja mä nyt teen tämän tämmöisenä nopeampana versiona, eli luku plus plus. Sama kuin luku on luku plus yksi, jos tämä ei ole vielä tuttu teille ilmaisumuotona. Joo. Antti jatkaa tuolla chatissa vielä, että vastaavasti A on false ja ei tarvitse ifissä tai ehdoissa muutenkaan yleensä, koska se A olisi jo sitten false. Eli arvoihin true ja false vertailua ei kannata tehdä. Se on vain ylimääräistä työtä ohjelmalle. Mutta sitten taas jos muuttujaa verrataan johonkin lukuarvoon, niin se on vähän toinen juttu. Niin kuin tässä tapahtuu. Katsotaan, mitä tämä tekee nyt. Eli niin kauan kuin luku on pienempi tai suurempi tai yhtä kuin miinus 10 ja luku on pienempi tai yhtä suuri kuin 10, niin tulostetaan luku on jotakin. Eli se tulostaa nytten luvut miinus 10 plus 10, joka se omalle riville. Mutta se lopettaa sitten. Ja kun päästään tuohon 10. Jos meillä olisi luku miinus miinus, joka on sama kuin luku on luku miinus yksi, niin tämähän tulostaisi huomattavasti paljon vähemmän. Luku on miinus 10, koska me aloitettiin miinus 10. Ehto, se on tai suurempi tai yhtä kuin miinus 10 ja pienempi kuin 10, tai suuri kuin 10. Ja me lähdetään alaspäin laskemaan, niin tämä on vain ensimmäisellä kierroksella tosi. Eli me pystytään niin kuin antamaan tälle toistolle tai ehdolle ylä- ja alarajat käyttämällä tuota ja-operaattoria. Yleinen ongelma näissä on sitten se, että jos tähän pistettäisiin tai operaatio, ja vaikka tuonne menisi plussan suuntaan, niin tästä nyt sitten tulisi vaan sanomista niin sanotusti, koska näistä ehdoistahan jompikumpi on aina voimassa, eli no, tämmöistä tässä sitten olisi niin sanottu ikuinen silmukka. Eli tämän takiakin kannattaa olla tarkkana, että kumpaa tai mitään noista loogisista operaatioista käyttäjä sille, että se aina arvioituu joko todeksi tai epätodeksi, mutta myös sille, että se aina voi toistorakenteiden yhteydessä arvioitua myös joskus epätodeksi, että se toisto loppuu. Tämmöistä.